Kotipihassa oli porukoilla vesiputkiremontti, niin minä popkattiin, meni istuskelemaan ja sitten aina ehti minut, että missähän minä oon. Sitten minä olin aina siellä ja joku aamu tuli herättyä ennen kuin isä lähti, jos sillä oli sattumaisin rekkapihassa, niin minä menin istumaan vänkärin penkille siinä vuottelemaan, että kun se lähtee ajamaan. Se aina piti päästä mukaan niihin hommiin, mitä se teki. Ja sitä tuli vähän pienempänä. Niitä pyöräkoneitakin on ajettu, vaikka ei ole saanut vielä ajaa ollenkaan. Isän kyyvissä olin siinä ja kokeilin kaikkea, mitä nappuloita oli siinä pyöräkoneessa. Tänään on tarkoitus käydä tuolla Valtimolta kuorma tuosta Rapulin tieltä ja siitä on 6 tukkia Kevätniemeen Lieksaan. Ja Valtimolla kävin 3-vuotisena sen metsäalan perustutkinnon, eli lähdettiin ihan manuhakkuista ja raivasahommista tähän allaan kiinni kunnolla ja sitten kiinnostus siihen puuauttoon, niin 3. vuonna oli se erikoistuminen siihen, niin minä hyppäsin siihen kelekkaan mukaan ja semmoista reissutyötä on tehnyt tuossa alkutaipaleella, kun tähän hommaan lähdin. Kettusilla ajo jonkun verran puita ennen kuin armeija. Semmoisen vuoden päivät kerkesin siellä ajella ihan metsärallia ja opetella siellä erilaisia nostureita. Ja siellä oli 4-vipusia oli siellä ja sitten intin jälkeen niin houkuttelivat tuonne Lappeenrantaan tehtaan sisäiseen ajeluun. Ja semmoista terminaaliajoa ja materiaalikoneella mätkittiin kuormat kyyttiin ja pitkää päivää sai siellä tehdä ja 2-3 vuotta kurahti ihan silmissä ja sitten siirryttiin sieltä Imatralle ja siellä oli sitten vähän lyhyempiä päiviä, 8 tunnin päiviä tehtaan sisäisessä ajossa ja laivapuuta ja sitten oli pyöräkonehommaa ja aina aikalle houkuttelivat pyöräkonetta ajelemaan ja siellä oli vähän aikaa ajamassa ja sitten kun siellä näkyy aina niitä hakeautoja, niin kyllä se vaan mieli veti takaisin tähän hommaan. Ja sillä tiellä nyt ollaan tässä. Me ollaan Pohjois-Karjalassa tässä ajellaan. Paljon on vaaroja ja mäkiä ja talvella joutuu aika paljon ketjuttamaan. Ja koulussa niin enemmän olisi saanut olla semmosia vähän haastavampia paikkoja. Semmosia mäen nousuja, mihin pitää osata oikeat vaihteet pykäyttää. Ja varsinkin näillä automaateilla niin se on, pitää niinku osata ja tuntea, miten se auto toimii. Ja tässäkin pitää aina muistaa laittaa maastotila päälle, niin sit se vaihtaa vähän rivaakammin niitä vaihteita pienemmälle, että ei sitten jää siihen mäkkeen kiinni. Täällä ei oikeastaan semmoista tasaista laanipakkaa hyvin harvoin, mistä käydä puita hakemassa. Että pitää kyllä aina auruukset talvella ajoissa tilata ja ennen kuin sinne uskaltaa mennä. Tässäkin nyt esimerkiksi tullaan vähän semmoinen takahankainen käännyttipaikka, että pitää käydä vähän takahankkaan kuskin puolelle perruttaa ja ekaan kerran kun siihen meni, niin oli vähän, että mitenkä hemmetin jyrkästi se pitää kääntää se kärri sinne. Mutta sitten toisella kerralla se meni niin kivuttomasti, kun sen tavallaan löytää sen kulma, missä se työnnettää se kärri sinne. Niin, tää on kuvauksellinen paikka kyllä käydä siinä mielessä. No, tuossa oli joku näköalapaikka on tuohon matkan varrelle merkattu, mutta en tiedä, että en ole käynyt ikinä sinne. No yllättävän hyvin tullaan juttuun täällä näiden maajussien kanssa, että ne on oikeastaan vähän välillä tullaan semmosia ihmisiä maajusseja vastaan, että mitkä niinku aika pelokkaastikin tullaan jutulle, jos on jotain. Esimerkiksi piti tuossa Jokikylässä yksi yhtiö vanerikoivuja vähän siirtää, kun eivät päässyt pellolle, kun sattui olemaan talvella tehty hakkuu siihen, niin se jää ne puut sitten siihen pellolle johtavalle tielle. Eipä siinä mitään, minä otin ja siirsin niitä puita pikkusen. Niin pääsivät kevät hommiin sitten pellollekin. Täällä on otettu puita ja jätetty tuohon puun aluspuut tuohon tai pinon aluspuut jätetty, niin näköjään pitää siivota sitten. Harvoin joutuu tätä tekemään, mutta tää on vähän tämmönen turhauttava homma vaan. Eli kun tullaan tässä pinolle, niin ruvetaan
ensimmäisenä lasketaan pyörät alas. Katsotaan, että kärrissäkään ei ole yllällä yhtään pyörää ja sitten lasketaan tuosta muistinappaimesta niin autonkin tasot alas ja sittenpä napataan ratista vaan kierrokset päälle ja lähdetään touhuille. Niin, tähän pitäisi koittaa tehdä tähän autoon noin tyveet aika pitkälti samaan suuntaan, niin mennään tuo painojakauma vähän fiksummin tähän, ettei menisi liikaa tonne etuakselille. Niin minä olen aina tehnyt aina tälleen. Tietysti jokunen pitää laittaa toisenkin puolin, mutta niin kuin tuossa nyt pohjapuut on, niin mennyt latvat tuonne autoon, tai tyvet tuonne autoon päin. Meille on sanottu, että se kokonaiskantavuutena kuormaa mitä on kyyvissä niin 50 tonnia riittää. Niin siihen me ollaan tähän, että ei ylikuormilla ajella. Niin, tähän aikaan vuodesta nämä närreet vähän ahkeeta, niin ei taho taas saatua ihan aina niinku kyytiin. Yleensähän me pitkään mäkkeä ajetaan tuonne asemaan ja välillä on näitä herkkuhommia, että ajellaan vähän pidempääkin. Mutta aseman ruokinta se on niinku meille se pääasiallinen homma tässä. Tuossa välillä mukava käydä vähän kauempanakin tuossa. Niin joku Lieksa tai sitten joskus oli tässä näitä Joensuun Vanerillekin viettiin koivutukkikuorma, mutta se on sitten aika pitkälti se koko päivä menee siinä sitten, jos vielä joutuu kuorman tekemään. Enimmäkseen oman talon hakkuitahan me tässä ajella. Olin tässä vähän muissakin hommissa, niin meni hetki tässä muistellessa, että mitenkäs nämä hommat menikin, mutta missä on noin hyvät työkaverit, mitkä vähän osaa neuvoa ja kertoa sitten, että mitenkä siellä kuuluu sit toimii. Missäkin palstalla, minne on. Talvella nyt oli vähän enimmäkseen. Meinas olla välillä vähän haasteita, mutta kyllä niistä vähän maalaisjärjellä selvisi. Vähän lisää hommaahan se aiheuttaa, kun joutuu tässä hyppimään ja pumppimaan. Ongelmanratkaisutaitoa pitää olla kaverilla, joka tähän hommaan lähtee. Siinä pitää välillä niin sanotusti kyllä ihan pysähtyä ja miettiä, että mitä on tekemässä ja mitä siitä tapahtuu, jos näin tekee ja onnistuuko se, mitä on ajatellut tekeväsi. Esimerkiksi jos jääpi jonnekin jummiin, että ei lähde vaan niinku touhumaan jotain eikä ajattele. Aika täytteen, nämä on aika kevyitä tähän näköjään. Hyvin on ilma kuivannut nämä. Pyöreiksi minä olen pyrkinyt aina tekemään, niin tullut ainakin nätisti ne riimut sitten kun vetää sekin alas tuolta, niin ei takertele mitään. Tää on ihan mukava tää homma. Minä joskus on joutunut heittelemään ja ei oo kyllä kivaa homma yhtään. Lappupuu vielä tuohon, niin ei jää epäselväksi. Ei tämä ainakaan minun mielestä nyt kovin yksinäistä ole, kun työkaverit ihan puhelinsoton päässä. Yleensä jos sattuu vielä töissä olemaan. Joo, ehkä legendaarinen sana, mutta ei tässäkään hommassa ole jokainen päivä ihan samanlainen. On välillä ne käännytypaikat ja tuommoiset välillä vähän semmoinen, että pitää jo ihan mietiskellä, että mitenkäs se tämä menikään. Kyllä se siitä sitten kun muistelen, niin muistuu jo mieleen.